Talvella Ellivuoressa on ihanteelliset mahdollisuudet laskettelun ja murtomaahiihdon harrastamiseen. Laskettelukeskuksessa on 6 valaistua rinnettä ja 6 hiihtohissiä. Hotellilta pääset suoraan laskemaan hisseille. Valaistut murtomaaladut lähtevät hotellin pihasta. Rinteet ovat monipuoliset ja vaikeusasteita löytyy vihreästä mustaan. Korkeusero on 86 metriä ja pisin rinne on 800 metrin mittainen. 4 isoa ankkurihissiä nostaa noin 5000 henkilöä tunnissa kauniin kansallismaiseman yläpuolelle. Lasten rinteissä on lisäksi omat hissinsä. Ajanmukaiset rinnekoneet ja uudet tehokkaat lumitykit mahdollistavat kauden jatkamisen usein toukokuun alkuun saakka. Ellivuoren välinevuokraamosta löydät hyväkuntoiset välineet niin lasketteluun kuin lautailuunkin. Viihtyisä keskiolutoikeuksin varustettu Ski Cafe tarjoaa lämmintä tai kylmää ruokaa ja juomaa tarpeesi mukaan.